Mä oon aina miettinyt, kun mä oon kattonut videoita ykkösluokasta, että voiko se olla jotain niin paljon parempaa, että siitä olisi valmis maksamaan 10 tonnin, joten mä lähdin ottaa selvää, enkä mä päässyt portaita pidemmälle, kun mä olin mykistynyt. Sen lisäksi, että mut ohjattiin henkilökohtaisesti penkkiin, tai no pikemminkin boudoiriin, josta löytyi oma minibaari, meikkipeilit, bisnesihmisille, kunnon kirjoitusvälineet ja totta kai tuoreita kukkia. Niin mä olin myös mykistynyt siitä, miten suverenisti possu sitä on, kun lipittää 300 € Vintage Dom Perignon champagnea pienillä kuplilla. Ihan kuin taisi normipäivä. Tai kun valkkaa läpi pidempää ruokalistaa, kun monessa ravintolassa löytyy aivan hiprakassa ennen kuin koko lentokone on edes päässyt ilmaan. Tähän välin disclaimer, mä en maksanut 10 tonnia tästä, mut siitä lisää myöhemmin. Laitetaan vähän tunnelmavaloa ja let the feast begin. Alkuun mulle tarjoltiin noin 300 € edestä kaviaaria, jota olisi myös saanut tilattua lisää, mut mulla oli muutenkin maisteltavaa, että mä tyydyin vain yhteen nyrkin kokoiseen köntsään. Ja siis herran jestas, mä en tiedä miten tätä kuvailis, mut siis taivaallisen hyvää. Sitten kun perussalaatti, ja mä olin tässä vaiheessa jo ihan täynnä, mut ruokaa kannettiin vaan lisää. Joten mä päätinkin pitää vessaan piiloon. Tai no, millä nimellä tää haluu kutsua, päättäkää te ite. Anyways, täältä löytyi suihku juoksevalla lämpimällä vedellä. Olihan se testattava. 10 kilsan korkeudesta 1000 kilometriä tunnissa suihkussa. Ei tässä ole mitään järkeä. Ei suihkussa, ei siinä, että täällä on hiusten kuivain. Eikä siinä, että täällä on joku oma parfyymi, joka haisee ihan vanhalta papparaiselta, joten mä juoksin äkkiä pakoon, ettei muhun tartu vanhan rahan haju. Ja löysin itteni baarista, jossa oli muita ihmisiä kauhea, joten palasin äkkiä omaan boudoirini juomaan 1500 € ja 600 € konjakkia, josta jälkimmäinen maistui todellakin siltä, että se on vaan 600 €. Summa summarum, turbulenssi tuntuu yhtä epämukavalta. First classis. Haripurkit ei ole yhtään sen parempi lasipurkista. Ja mä haluan ne kokemuksen joskus uudestaan. Laita mun tiliseurantaa, jos sä tykkäsit tästä videosta.